Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Nyt sitten tämä meidän media on vähän ongelmissa. Ja ongelmana on se, että kun nämä suosikit ei oikein tahdo kaikkialla pärjätä. Joe Bidenin tilanne, vaikka häntä yritetään Suomessa peitellä, niin kyllä ihan jopa epädemokraattisen puolueen medioissa nähdään hänet isoksi ongelmaksi, koska hän ei saa oikein mitään aikaiseksi. Ja sitten se, mitä hän saa aikaiseksi, on viime aikoina ollut vastoin sitten, on niin kuin tämmöisestä vaalipetoksesta on kysymys. Eli hän on tehnyt useita sellaisia ratkaisuja, joissa hän on pettänyt omat äänestäjänsä. Yksi oli se, että hän lupasi ehdottomasti, että koskaan hänen aikanaan ei yhtään uutta öljykenttää avata sitten tämän liittovaltion alueella. Eikä siellä ruveta pumppaamaan öljyä, mutta nyt hän antoi sen käskyn henkilökohtaisesti, että pitää pumpata, koska hän pelkää sitä, että kun Yhdysvalloissa polttoaineen hinnat ja myöskin inflaatio on noussut kovasti, ja hän on voittaakseen, tai hän toivoi vaalivoittoa, vaikka se meni vaalitappioksi, vaikka Suomen media käänsi sen jotenkin vaalivoitoksi tai torjuntavoitoksi, miten tahansa, siis ei millään voida myöntää, että republikaanit voittivat nuo vaalit ja noin 5% saivat enemmän ääniä valtakunnallisesti, kun siihen yleensä aina viitataan siihen, että he eivät saa näihin valtakunnallisiin ääniin. Niin kuin presidentin vaaleissa sitä ei voi edes käsitellä, koska ne ei ole sellaiset vaalit, että vaan nämä osavaltiot valitsee ne edustajat ja monet osavaltiot tekee niin, että se eniten ääniä saa kaikki äänet, erityisesti näiden demokraattien hallitsemassa Kaliforniassa ja muualla. Eihän siellä ole mitään järkeä republikaanin motivoitua äänestämään, koska heidän ehdokkaansa ei voi saada yhtään valitsijamiestä presidentin vaaleihin, jotenka tämä logiikka ei niin kuin stemmaa. Mutta oli joka tapauksessa. Niin nyt sitten niin, tässä pelossa Joe Biden sitten otti nämä öljyvarat käyttöön, koska hän on vaalivoittoa yritti saada sillä, että hän laittoi Yhdysvaltain nämä öljyvarareservit, jotka on siis kriisin aikaa varten olemassa, niin niitä vaarallisen määrän käyttöön saadakseen polttoaineen hinnan laskemaan. Ja sitten hän on muutakin tehnyt sellaisia, jotka on nämä saanut aivan raivoihinsa nämä demokraattisen puolueen äänestäjät, mutta mä nyt, niitä on jo käsitelty, että ja varmaan hän keksii jotakin uusia raivostuksen aiheita, koska häneltä puuttuu politiikka, häneltä puuttuu semmoinen pitkäjänteinen suunnitelmallisuus koko hommassa. Ja kauhean paine on demokraateilla, kun Joe Biden, joka ei ole siis missään kunnossa, joka ei edes kognitiiviseen testiin ole suostunut, eikä hänen henkilääkärinsäkään ole suostunut. Varmasti suostuisivat, jos Joe Biden olisi siinä kunnossa, että hän selviäisi tuosta kognitiivisesta testistä. Niin tämmöinen henkilö pyrkii vielä toiselle presidenttikaudelle. Ja mitä kauemmin ja itsepäisemmin hän tätä tekee, sen hankalampaa on sitten demokraattien muiden ehdokkaiden tulla esille. Ja kun tämä Amerikan media tekee täyttä vaalityötä, toki yrittäen tuhota Trumpin ja republikaanit, mutta käytännössä se kääntyykin siihen, että he koko ajan pitää republikaanien mahdollisia ehdokkaita esillä, jotenka kaikki tuntevat heidät. Ja nyt sitten demokraattipuolueella ei ole muuta kuin Joe Biden. Ja kaikkien ennusteiden mukaan sitten Joe Biden häviää. Ja se on iso katastrofi tälle demokraattiselle tai epädemokraattiselle puolueelle ja sen epädemokraattiselle hallinnolle, kun siellä on nämä superdelegaatit, jotka pystyy käytännössä junailemaan presidenttiehdokkaaksi sen, jonka he haluavat. Aivan siellä vielä viime metreillä. No joka tapauksessa tämä Joe Bidenin saaga on tämä. No sitten on Macron, joka on ollut Suomen median suosikki monesta eri syystä. Tietysti yksi keskeinen syy on se, että kun siellä on tämä Le Pen, tämä, jota sanotaan tämmöiseksi äärioikeiston edustajaksi,
hänen isänsä oli oikeasti äärioikeistolainen ja kaiken maailman negatiivisia asioita. Ja hän, Le Pen, hän teki täysin pesäeron isänsä. Ja tämä Le Pen, niin hän on ollut paljon maltillisempi kuin isänsä. Mutta oli nyt mikä tahansa, niin Le Pen ei ole nyt siellä vallassa, mutta siellä on presidentin vaalit tulossa. Ja nyt sitten Suomen mediakin on, ei ole kiinnostunut siitä, että palaako siellä jätevuoret ja onko siellä miljoonat protestoimassa ja onko tuota tehty mitä kaikkea kauheita. Tämä meidän mediahan pelkää sitä, sieltä CNN:stä tulee tämä ajatus, että pääsisi tämmöinen Le Pen presidentiksi. Ja Emmi Julkunen on nyt saanut tehtävän kirjoittaa artikkelin tästä tilanteesta. Siis sitä on käsitelty yllättävän vähän, ottaa huomioon, että siis mielenosoitukset ovat olleet, sanotaanko nyt, varmaan Ranskan historian yksi ja suurimmista, ellei suurimmat. Tälläkin hetkellä, tai nyt viime torstainakin, oli ollut järjestäjien mukaan 3,5 miljoonaa ihmistä protestoimassa. Ja hallituskin myöntää, että yli 1 miljoonan. Mutta siis pitää nyt ottaa mittasuhteet. Pariisissakin oli hallituksenkin mukaan 120 000 ja järjestäjien mukaan vielä paljon enemmän. Mutta siis tämä, että mistä tässä on kysymys. Ei se ole kysymys vaan jostain eläkeuudistuksesta, vaan kysymyshän on siitä, että tämä Macron, se valta on noussut hänen päähän. Siinä on tuossa artikkelissa tuodaan tietysti kaikki Macronin puolustukseksi, kaikki mahdolliset jutut, koska siinä on tarkoitus tätä suosikkia tukea. Ja vielä piruna viimeisenä on tämä Le Pen, että kuinka se voi saada vielä ääniäkin tästä hyvästä. Mutta totuushan on, että tämä Macron tyhjästä loi tämmöisen puoluehomman, siis näiden Ranskan rikkaiden tuella, ihan oman tavallaan puolueen muodosti, ja hänellä on noussut päähän se ajat sitten, ja hän on yrittänyt olla itsevaltias, mutta sitten vaaleissa tuli takki, ja se tekee vaikeaksi sitten ajaa näitä asioita eteenpäin. Toki on ihan oikeasti varmaan jotain eläkeuudistusjuttuja, niin niitä voi kehitellä, mutta siis se normaali lähtökohtahan on, koska puhutaan nyt seuraavasta vuosikymmenestä, jolloin on arvioitu, että tämä eläkehomma tulee ongelmaksi, niin siellä on tämmöinen eläkeneuvottelukunta ja muut, jotka ovat tutkineet asiaa, ja heidän mukaansa tällaista eläkepommia ei ole, että Macron valehtelee ja muuttaa sitä. Että hän yrittää vain käyttää ja osoittaa valtaansa. Ja siis pahin asia siinä oli, että Macron ohitti koko parlamentin. Hän ei tuonut sitä äänestykseen, sitä parlamenttiin ollenkaan. Ajatelkaapas nyt, jos Suomessa olisi joku tämmöinen valtavan iso työmarkkinauudistus ja tasavallan presidentti, siis Suomessahan se ei tietysti tule kyseisemmin presidentti tämmöisiä valtuuksia eikä mitään tämmöistä, mutta kuvitelkaa nyt, niin kuin, että meillä olisi tasavallan presidentti, joka ohittaisi ammattiyhdistyksen, työnantajat, työntekijät, ei neuvottelisi kenenkään kanssa, meidän eduskunnan. Ja yksin laittaisi tämmöisen asetuksen, että vielä hallituksenkin ohittaisi, kun hallituksessakin on paljon vastustusta. Niin hän ihan ohittaisi hallituksen, tavallaan pääministerinkin tai koko tämän kaiken. Ja ajaisi yhtäkkiä jotain lakiuudistusta, että se toteutetaan riippumatta kenenkään muun tahon kannasta. Niin onhan se nyt aivan jääräpäistä asiaa, ja eikä se osoita kyllä kovin suurta viisautta. Koska täytyyshän näistä tämmöisistä asioista neuvotella, ja parlamentarismiin kuuluu, että parlamentti niitä päätöksiä tekee, eikä parlamenttia ohiteta. Ja hän keksii tämmöisiä tekosyitä ja porsaan reikiä, millä tämä parlamentti voidaan ohittaa. Ja ajatelkaa, miten vaarallista se on, jos tämä Ranskan presidenttikin voi vaihtua, mutta joka tapauksessa Macronkin, kun justiinsa pelätään sitä Le Peniä meillä, koko media, niin ajatelkaa, jos tämä Macron ottaa semmoisen käytännön, että parlamentilla ja millään ei ole niin kuin väliä, vaan presidentti voi itse tehdä lakia ja ajaa ne lävitse. Niin olisahan tämä nyt demokratiankin kannalta
todella järjetön juttu. Ja tästä ei selkeästi tuossa artikkelissa sanota, vaan se on laadittu tavallaan puolustamaan Macronia ja sitten mustamaalaamaan hänen vastustajiaan, koska kyllä siinä jotainkin niistäkin esitetään, varsinkin siinä on se ongelma, kun työväen puolueen edustaja voimakkaasti vastustaa tätä Macronin hommaa. Mutta se varsinainen juttu, mikä tässä ei niin kuin puhuta, että mikä sai ihmiset lopulta kiivastumaan ohitse kaikkien rajojen, oli, että Macron meni pitämään tiedotustilaisuuden, jossa hän sanoi, että kaikkien pitää uhrautua tämmöisenä vaikeana aikana ja täytyy niin kuin löytyä sitä uhrimieltä ja antaa periksi niistä omista etuisuuksista ja muista. Ja sitten huomio kiinnittyi Macronin kelloon, jonka arvo on noin 80 000 euroa. Ja Macron huomasi sen, niin hän vielä teki niin hölmön liikkeen, että hän otti sen mahdollisimman nopeasti sitten pois, ettei ihmiset huomaisi. No sittenhän ne vasta huomasikin. Eli toisin sanoen, jos on treellisiä, sitä ei Suomessa sanottu tätä, tällä tavalla ei kerrottu ollenkaan. Sanotti vaan, että tunteet on niin kuumantuneet, että kelloonkin kiinnitetään huomiota. No ajatelkaapas nyt, jos meilläkin vaikkapa Niinistö menisi, presidentti Niinistö, sanomaan, että nyt hän on tehnyt tämmöisen lain, että eläkeikää lasketaan ja pidennetään näitä vuosia, että saa yleensä eläkkeen ja kaikkea tämmöistä muutoksia. Ja sanoisi, että nyt on kovat ajat ja kaikkien pitää tinkiä. Ja sitten hänellä olisi 80 000 euron kello siinä kädessä. Siis eihän siinä ole mitään järkeä semmoisella niin kalliilla kellolla, eikä Niinistö nyt varmaan semmoista rupeisi käteensä laittamaankaan. Ja sitten hän yhtäkkiä yrittää piilotella sitä ja irrottaa sen kellon, niin kyllähän se nyt aiheuttaisi melkolaista raivoa. Mutta sitä tietysti ei voi verrata, koska Niinistö on aivan toisenlainen kuin Macron, ainakin nyt kun hänellä näitä valtuuksia ole. Mutta että ajatelkaa vähän, missä tämä maailma pyörii. Ja miten nämä meidän toimitukset, niin ne ei voi niin kuin millään myöntää, että heidän niin kuin suosikkiinsa olisi jotakin niin kuin pahaa. Siis Macronhan verrataan niin kuin tämän, että hän on vähän niin kuin tämän epädemokraattisen puolueen Ranskan vastine. No ainakin hän hyvin epädemokraattisesti toimi. Mutta miksei sitäkään voida sanoa? Miksei sitä sanaa epädemokraattinen toiminta voi sanoa, että Macron on niin tehnyt? Ja ajatelkaa tosiaan, että hän ajaa koko Ranskan kaaokseen. Ihmiset ajautuu siellä vastatusten, väkivaltaa tulee, hänen kannattajansa, vastustajat ja poliisit, jotka on siellä ihan viattomia, joutuu välissä, heitä loukkaantuu, ei se kauan mene, niin joku kuoleekin. Niin kaikki tämä ihan turhaa, kun sen sijaan näistä asioista voisi neuvotella ja panna joku neuvottelukunnan, ja eiköhän nyt ole mitään järkeä, että presidentti yksin päättää tämmöisistä asioista. Totta kai se pitää mennä parlamenttiin. Jos ei parlamentissa eli eduskunnassa asia mene läpi, niin kuin Suomessakin on, niin ei sitä sitten voisi laiksi laittaa. Ja ymmärrätte, mitä järjetön juttu tämä on. Siis pitäisi olla parlamentarismi myöskin Ranskassa voimassa, niin tämmöinen laki, joka ei mene läpi parlamentissa eli eduskunnassa, eli se ei saa tukea. Niin yhtäkkiä tämä presidentti ohittaa koko tämän parlamentin ja tekee tämän lain. Niin pyrkii ainakin näin. Niin ajatelkaa itse. Niin kyllähän tämä on täysin epädemokraattista ja täysin ei-parlamentaarista. Voisi kuvitella, että jos Le Pen tekisi jotakin tämmöistä, jos hän olisi presidentti, niin meidän koko media huutaisi, kuinka epädemokraattista ja kauheata se on. Mutta nyt Ranskasta vaan, että siellä on vähän mielenosoituksia ja edes sanota, että se nyt siis annetaan tämmöinen kuva, että tämä on niin kuin uhrautuvainen. Hän on valmis uhraamaan oman maineensa saadakseen tämän läpi. Mutta siis eihän tässä nyt ole jostakin uhrautumisesta, vaan hävyttömästä käytöksestä ohittaa parlamentarismi ja demokratia. Eli kysymys on epädemokraattisesta toiminnasta, mutta sitä ei voi sanoa tässä artikkelissakaan.
tämmöisessä maailmassa me elämme. Suosikkeja on ja sitten on inhokkeja. Inhokkien pelkkä olemassaolo on jo inhottavaa ja heistä ei voi odottaakaan mitään hyvää. Ja suosikit taas on niin ihania, he eivät voi oikeastaan töpätä. Pitää olla kauhean selitysten tulva, niin kuin meillä Macron on ja Sanna Marin ja monet muut, jotka ovat näitä suosikkeja, Biden ja näin poispäin. Mutta nyt näyttää vähän suosikeilla menevän huonosti, kun Macron on selvästi alavireinen. 85% ranskalaisista vastustaa, että Macronin, että hän ohittaa parlamentarismin. Ja 65% on sitä mieltä, että vaikka tämä laki onnistuttaisiin torjumaan, niin mielenosoituksia pitää jatkaa, koska Macronin toiminta on sen verran hävytöntä. Ja koko tapa, miten hän hallitsee, sitäkään ei nyt ihan selvästi sanottu tuossa artikkelissa. Niin ajatelkaa, ei mene hyvin. Bidenin suosio on ihan pohjamudissa ja hän on suututtanut niin republikaanit kuin demokraatitkin ja hän on niin kuin oikeastaan semmoisena jarruna koko Amerikan eteenpäin menolle. Ja hän on maailman historian vaarallisin presidentti. Koko ulkopolitiikka on täysin karannut Amerikan johdosta. Siellä Kiina tekee mitä huvittaa, Venäjä tekee, Pohjois-Korea, Iran, Saudi-Arabia ja niin edespäin. Ei ole, taida olla yhtään valtiota, jossa Bidenia itse asiassa arvostettaisiin ja Yhdysvaltoja. Suomi yrittää epätoivoisesti, mutta te olette huomannut, miten vähän juttuja nyt sit saadaan tästäkään asiasta, kun ei siellä oikein mitään hyvää kerrottavaa. Niin se siitä. Ja meidän Sanna Marinin kaikki nämä töppäykset, niin vaikka kuinka kultti jäsenet sanoo, että hän on maailman tai Suomen paras pääministeri, mikähän kriteeri sekin on. En mä kuulu, että hyvä pääministeri tekisi tuollaisia töppäyksiä ja valehtelisi. Siis se on se, että Sanna Marin on jäänyt ilmiselvästä valheista kiinni, ja ne on todistettavasti, voitte ne sieltä netistä katsoa, niin tämmöinen ihminen on hyvä pääministeri, joka ei hoida hommiansa, joka panee jonkun varjohallitukseen, jos on tiukka paikka tekemään ne hommat, joka siis ei kykene millään lailla hoitamaan tämän kansakunnan asioita, joka ei ole kiinnostunut meistä kansalaisista ollenkaan, joka ei edes kiinnostunut omasta puolueesta, vaan vain omasta henkilökohtaista glamourista ja menestymisestä, joka on valmis jopa uhraamaan SDP:lle mahdollisen hallitusmahdollisuuden vain sen takia, että hän haluaa itse olla pääministeri ja haluaa itse olla kaiken johdossa. Ja hänen kannattajiaan tässä joitakin on lukenut heidän artikkeleita tai semmoisia kannanottoja, niin ne on niin sokeita, että juuri sellaista ei tolla tavalla kirjoita kukaan muu kuin kulttijohtajan kannattaja. Mutta se, että kyllä ne Sanna Marinin kannattajat on nyt vähän ollut vaisumpia, koska tässä on niin paljon töppäyksiä Sanna Marinilta, että ei niitä kaikkia voi millään selittää. Mutta tämmöisessä maailmassa me olemme. Ja sitten joku sanoo, että Petteri Orvosta tai Riikka Purrasta, että ei ne ole sopivia pääministeriksi. No sehän nähdään sitten, mitä varten ne etukäteen pitäisi sanoa, että niillä olisi jotakin sellaista ja tällaista. Ja hallitusohjelmahan se pitäisi määrätä, mitä siellä hallituksessa tehdään, eikö niin? Ja tämmöinen. Nyt se yrittää tämä Mäkynen vähän epätoivoisesti, että kun hän huomaa, että Sanna on ajanut heidät nurkkaan, niin sanoo, että voidaan sitä hallitusohjelmaakin sitten vähän katsoa ja niin poispäin. Mutta kyllä tämä on niin kuin semmoista älyttömyyttä koko homma. Ja tämä vihervasemmisto on joutunut siis Sanna Marin viemänä aivan järjettömälle tielle. Vihreillä on ollut ihan järkeviä. Tämä Ville Niinistöhän sanoi, että Sanna Marin on tuhonnut koko vihervasemmisto. Vihreän liikkeen, SDP:n ja vasemmistoliiton viemällä näihin omiin valheisiinsa ja viemällä tähän omaan ammattitaidottomuuteensa koko porukan. Ja tehnyt sen, että ne sitoutu sitten, että he eivät lähde esimerkiksi perussuomalaisten kanssa hallitukseen etukäteen ja niin edespäin. Eli kyllä tässä on
Aika mielenkiintoinen kuvio. Ja kyllä siinä Suomen mediallakin on nyt työtä, miten kaikki tämä sitten selvitetään. Ja sitten se vasta onkin, minkälainen kampanja siitä alkaisi, jos perussuomalaiset olisi ylivoimaisesti Suomen suurin puolue, jota nämä ennusteet antoi ymmärtää. No, tietysti Ilta-Sanomat ja Helsingin Sanomat tietysti toi heti sitten uudet ennusteet, jotka ei ole alueelliset ennusteet, mutta yleensähän nämä alueelliset pitäisi olla paljon tarkempia, koska siellä katsotaan oikeasti paikkoja, äänimääriä ja sitä kokonaisuutta ja sitä trendiä, mikä siellä on ollut, niin yleensä se nyt on ainakin paljon, yleensä pitäisi olla ennustavampi kuin joku tämmöinen valtakunnallinen kannatusasia. Koska ne äänet tosiaan, niin siinä on, voi olla pienistäkin joskus kysymys, kuka tulee sitten valittua sinne eduskuntaan. Mutta joka tapauksessa jännittävät vaalithan tässä on ehkä Suomen yhdet jännittävimmistä vaaleista. Ja sinäkin, ystävä, jos et ole vielä äänestänyt, niin muista mennä äänestämään. Sinulla on nyt tärkeä rooli tässä. Pysäyttäetäänkö tämä tämmöinen huono kehitys? Saadaanko tänne jonkunlainen tolkku tänne Suomen maahan? Niin, että me saataisiin sellainen hallitus, jossa olisi normaali pääministeri, joka osaisi hoitaa hommia. Joka ei olisi kaiken ikään kuin kaiken huomion keskipisteenä. Jonka keskipisteenä huomiossa olisi Suomen kansa, meidän hyvinvointi ja näihin ongelmiin ratkaisujen löytäminen, mitä meillä on. Kiitos teille ja jos minun kanssa haluat pohtia, niin tilaa kanava, ei maksa mitään. Jos tykkäsit peukuta, minä peukutan teille. Tykkääminen, peukuttaminen, tilaaminen. Tärkein asia on, että tämäkin video leviäisi ja mahdollisimman moni rupesi miettimään, että pitäisikö käyttää omia aivoja, eikä uskoa vaan kaikkea, mitä toiset meille kertoo. Ja pitäisikö meidän media saada tasapuolisemmaksi, oikeudenmukaisemmaksi ja rehellisemmäksi? Pitäisikö meidän saada tämmöinen koko tämä jäsenkirja, IRKA, systeemi hajotettua? Ajatelkaapa nyt, jos meille tulee esimerkiksi tämmöinen keskusta-oikeistolainen hallitus. Ja jos siellä suurin osa kaikista virkamiehistä näissä ministeriöissä on vihervasemmistolaisia. Ja voitte kuvitella, miten mahdottoman vaikea se työ on. Ja mä kuulin tuossa aika monestakin lähteestä, että mistä siinä sinisten jutussa oli kysymys. Ei se ollut kysymys vaan, että he on hillotolppaa tavallaan, siinä oli ehkä sitäkin, mutta se varsinainen syy oli seuraava. Näillä perussuomalaisilla siellä hallituksessa, eli se, jotka tuli sinisiksi, heillä oli selkeä lista, miten pitäisi uudistaa, mitä pitäisi korjata. Siellä oli paljon asioita, jotka oli semmoisia, jotka piti saattaa kuntoon. Ja nyt he kohtasivat nämä sinisten, eli silloisten perussuomalaisten ministerit, hyvin voimakkaita näitä virkamiehiä, jotka oli näitä vihervasemmiston virkamiehiä, ja he antoivat periksi. Ja siitä syntyi se varsinainen soppa, että he antoi periksi monessa eri kysymyksessä niin, että näitä perussuomalaisten ajamat listat, asialistat, niin niitä ei sitten lähdetty ajamaankaan. Ne ajatteli sitten ja ne päätti, että on tärkeämpi pysyä ministerinä ja pärjätä hyvin näiden virkamiesten kanssa, kun joutua heidän kanssaan täydelliseen sotaan. Siellä oli tarkoitus korjata muun muassa tämä Koiviston Kokluunin aiheuttamat, kun 15 000 ihmistä noin teki itsemurhan sen takia, että heiltä meni talous. Konkurssiin joutuivat ja tämä Koiviston Kokluunissa nämä korkeat päättäjät koottiin yhteen ja korkein oikeus ja koko meidän oikeusjärjestelmä ohitettiin sillä lailla, että pankit, niitä suojeltiin ja nämä ihmiset todella menettivät kaiken. Ja tässä oli tarkoitus, että näille ihmisille, mitä heitä nyt on vielä hengissä, niin olisi jonkinlainen korvaus siitä kärsimyksestä ja vääryydestä, mihin he joutuivat, koska heidän pankit teki nämä hommat. Varmaan moni teistä muistaa
vanhemmista ihmisistä, että suorastaan tyrkytettiin esimerkiksi näitä valuuttalainoja. Siis annettiin ymmärtää, että muunlaista lainaa ei saa kuin valuuttalaina. Ja sitten ne valuuttalainan korot räjähti aivan hirveäksi ja ihmisten oli mahdoton niitä enää hoitaa. Ja vaan pankit ei ottanut vastuuta mistään. Ei vaikka he olivat neuvonantajina toimineet ja he olivat rajoittaneet. Mutta ei mennä nyt siihen, se on oma sinänsä tärkeä mielenkiintoinen kysymys. Mutta voitte kuvitella nyt, että nyt jos perussuomalaiset pääsisivät sinne hallitukseen tai jopa pääministerin paikkaan, niin kyllä siellä aika paljon olisi korjattavia asioita, mutta niitä ei tietysti ihan hetkessä voi tehdä. Ja se hallituskoalitio sitten sanelee, että se rajoittaa tietysti, että kaikkea ei voi saada läpi. Mutta jos saa jotakin, niin se on jo parempi kuin ei mitään. Kiitos teille ja jos tosiaan haluatte minun kanssa pohtia, niin tilatkaa kanava, ei maksa mitään. Jos tykkäsitte, peukuttakaa. Minä peukutan teille. Tykkääminen, peukuttaminen, tilaaminen, se on tärkein asia, että tämäkin video leviäisi ja mahdollisimman moni ihminen rupesi nyt omilla aivoilla tosiaan miettimään tätä koko meidän, tätä lehdistön ja koko maan tilaa. Kiitos paljon. Hei hei.